Ai mä nyt päästään pitkässä aikaa videoon. Tänään siis aiheena on 20 random faktaa musta. Siis en aiemmin tämä teisi 20 faktaa, se on ihan fakta, mun tulee random faktaa. Mä teen nyt tämän, mä katon sen ekan sivun täältä. No. Eli nyt. Jos mä katso tohon kameraan päin samalla kun mä luen. Niinku. Mut. Ole. Noin. Ja nyt tätä. On 12. Asun Vantaalla. Tykkään elämistä. Olen vihreä, pinkki, valkoinen, musta ja sinne. Tykkään uida. Tai mä olen niinku 1. On 2. Asun Vantaalla 3. Tykkään elämistä. 4. Länsiväreä, pinkki, valkoinen, musta ja tumman sinne. Sitten tykkään uida. 6. Synttärit on parhaita. 7. Joulu on paras. 8. Karttosote. Sitten on pehmosia. 10. En koskaan itke elokuvan aikana. 11. Lemkä Glitter H.M. ja Lindex. 12. Flamingo. Pinkin on best. 14. On joskus ärsyttävä. 15. Tykkää kuvanpäivästä. 16. En tykkää uskonnosta. 17. Limu. Ihan. 18. Hello Kitty. Koska Hello Kitty on super. Jos mulla on tällainen vihko, mistä mä olen näkyy Hello Kitty. Ja sitten se kans. Niin. Ja 19 olen sitten 20 enää jaksa aina mennä kauluun. Siinä oli se tällä kertaa. Ja nyt oikein tuohon alueessa niinku vielä, mitä pitää voisi tekee. Ja varmaan teen seuraavaksi sellainen piirrysvideo, missä piirrän videoita